ja pellolla. Parantamassa lampaita. Yksi niistä karkasi pois äijästä. Pairan ylle hätä tuli, mihinkä se meni. Maijasta koosi poliisien Maijasta. Kun se karkasi lammas äijästä. Voiko lampaita panna poliisiautoon? Ei. Sen varmaan susi hukka vei. Näköistä murrasta, meillä on teknologista murrasta, meillä on vihreitä murrasta ja tavallaan yritykset joutuu reagoimaan niihin ja nyt on kyllä niin toimialaluottoisten niin kuin, asiantuntijat, tietäisin tavallaan, että missä kohtaa ylittyy se, että toimiala muuttuu tai vaihtuu, että sekin jää ehkä vähän siitä uutisesta auki. Niin, no, samaa mieltä, että vaikeahan se, siis se on tietenkin tärkeää, että tämmöistä nyt tapahtuu, että meillä on yritykset, meillä on nyt tämmöinen dynaaminen luovan tuhon luonnehtima markkinatalous, jossa jos joku toimiala, niin lakkaa.